Joo, tässä videossa käydään lävitse meikäläisen pilkkisetti, mitä meikäläisen pilkkiahkioon kuuluu. Se on etelässäkin puskenut ton talven sen verran hyvin päälle, että nyt on korkea aika kaivaa pilkkiahkio kesäsäilöstä ja me lähdetään nyt katsomaan, miltä meikäläisen pilkkiahkio näyttää. Mä oon tehnyt vähän esivalmisteluja. Mä kävin noin kaksi päivää sitten kaivamassa noi kamat tuolta kesäsäilöstä ja itse pilkkiahkio löytyy heti tämän oven takaa. Siinä se on, kaikessa komeudessaan. Ja nyt me käydään lävitte, mitä tää pitää sisällään. Tervetuloa uuden videon pariin. Joo, lähdetään vaikka purkamaan tätä pakettia. Lähdetään vaikka kairasta liikenteeseen. Eli mulla toimii kairana Rapalan UR. Tää on 4-tuumainen malli. Saisi olla vähän isompi. Mutta katsotaan, että jos tänä kautena sijoittaisi ja ostaisi 6 tai 8 tuumaisen kairan, niin olisi erittäin hyvä. Tää nelkku on ihan sopiva, mutta tietyissä tilanteissa tää jää kyllä pieneksi. Mutta katsotaan, jos saisi siihen päivitystä tälle kaudelle. Sitten vähän turvallisuusjuttuja, eli jäänaskalit. Nämä on erittäin hyvä olla, kun jäällä liikkuu. Kun ei koskaan tiedä virtakohdista tai muistakaan uhkuavannoista, tai jos vaan on heikko jääkohta ja kävelet sinne, niin ilman noita voi tulla vähän ikävät oltavat. Sitten totta kai sohjokauha, se täytyy olla. Seuraavaksi päästään meikäläisen vimosen päälle pilkkijakkaraan. Tää ei ehkä mikään maailman paras ole pilkkimiseen, mutta menettelee. Tänne mä ajattelin jotkut ruuvit poraan, niin tää olisi pikkusen paremmin jäässä kiinni, ettei tää olisi ihan niin liukas, mutta ehkä se nyt vielä tämän kauden menee tämmösenään ja katsos, jos jossain vaiheessa hommaisi vähän paremman tuoli. Ja sitten alkaa ihan hervoton määrä näitä pilkkivapoja. Näitä on kertynyt aikamoinen kasa. Mutta se on hyvä, että niitä on, koska se on mukava näihin laitella jo valmiiksi kaikki pilkit ja sitten vaan vaihella niitä lennosta tuolla järven jäällä, niin ei tarvii siellä kädet kohmeessa sitten niitä laitella. Tässä on Patriotin multiaissi. Oliko tää multiaissi? Joo, Patriotin multiaissi. Erittäin toimiva kampe. Tykkään tosi paljon. Ja sitten samaan sarjaan on vähän toisenlainen. Löytyy tämmönen. Tääkin on erittäin hyvä. Tykkään, kun tässä saa sormella suoraan, niin tippuu viehen mukavasti. Tuosta kun vetäsee, niin tykkään tosi paljon. On hyvä. Samoin tää. Sitten seuraava mitä katsotaan, niin on nämä vapaputket. Näitä on tässä nyt muutama laitettu ja niihin on sitten näitä vapoja kiva laitella pystyyn, niin tulee mukavasti tuolla messissä koko ajan. Niitä on oikein mukava siihen laitella tuolla tavalla, mutta nämä vavat mulla sitten yleisimmin matkustelee ihan täällä ahkion pohjalla. Mä en ole näillä oikein keksinyt vielä semmoista hyvää paikkaa, mihinkä noin voisi laittaa. Niin olisi ihan kiva, jos saisi vaikka tähän pystyy, mutta täytyy tehdä vähän kehittelyä ja katsoa, jos ne on jotenkin hienosti laitettua tähän ahkioon. Niin ne ei kolisi sitten täällä ahkion pohjalla, kun tuo kuitenkin mennään järven jäällä, niin tuo kuitenkin rytisee aika paljon tää ahkio. Niin ei ole kiva, että nämä pomppii sitten siellä pohjalla. Laitetaan näitä nyt vähän takaisin tänne. Näin, niin tulee vähän enemmän tilaa. Sitten seuraavaksi mulla olisi Patriotin pilkkireppu. Tätä on pikkusen tuunattu. Eli siinä on laitettu Loveransen Huukki 4 kaikuluotain. Sitten mä oon itse rakentanut frisbee golf kiakosta ja muoviputkesta anturitelineen. Ja mulla siis toimii ihan tää perinteinen veneen perälauta anturi tuolla. Mä oon tykännyt. En oo vielä hankkinut oikeita pilkkianturia tohon, mutta on ehkä vähän todennut, että pärjään tällä kyllä vallan mainiosti. Tää on nyt ollut mulla 2 kautta kaiku käytössä ja on kyllä helpottanut pilkkimistä aika paljon. Vakuumiukolle terkku, jos katsot tätä videoa. Sitten seuraava kohde, mitä katsellaan, niin on tää Kaijun akku. Eli mulla on 16 amperituntinen AGM-akku tuolla. Tän kun lataa täyteen, niin viikonlopun pystyy pilkkiin ihan hyvin. Se on jopa testattu. Ja sitten mennään näihin, mitä kaikkia varmasti kiinnostaa, eli meikäläisen pilkkivieheet. Lähdetään vaikka tasureista ja pystypilkeistä liikenteeseen. Ja sieltä löytyy tasureita.
Täällä nyt on muutamia. Tässä ei ole kaikki, mutta mä nyt oon tähän tehnyt tämmösen lajitelman, että näillä nyt pärjää. Täällä on vähän niinku tämmöistä ärsyväriä. Sitten löytyy aika luomuvärejä ja vähän eri koossa kaikkea. Ja sitten löytyy meikäläisen oma tekemiä pystypilkkejä täältä. Mä oon näitä rakennellut tästä niin viime talven rakensin. En oo saanut kertaakaan vielä kalaa, mutta toivottavasti tänä talvena sais. Sitten täällä on ihan markettipystäreitä vielä tuolla. Siinä oli nyt ensimmäinen rasia. Laitetaan vielä rasia kiinni ja siirrytään tähän toiseen rasiaan. Täällä on sitten pelkkiä jigejä. Siinä on gunkin kittyä. Mä en nyt muista mitä kokoa tää oli. Tosiaan viime kautena testailin näitä ja pinkillä sain ahvenen. Se olikin se ainut kala minkä mä sain, niin oli täällä pinkillä ahven. Mutta toimi ainakin tuo väri. Näitä on nyt sitten, on vähän ärsyväriä niitäkin, sitten on vähän luomumpaa. Ja sitten on vähän rootlessin jigejä ja nyt on 4 eri värissä. Ja sitten on jigipäitä ja on täällä muutama jasukin. Tossa on jasua ja tossa on jasu. Tossakin on muuten jasu. Antaa sen olla tuolla. Mut joo, siinäpä ne vieheet ja ei mulla oikeastaan tän enempää näitä vieheitä pilkkireissulla messissä oo, että mun todennut, että noin riittää ihan hyvin pilkkipäivää ja on niillä kalaakin silloin tällöin saanut. Mut joo, tämmöisellä pilkkisetillä meikäläinen pilkkii ja nyt täytyy lähteä laittamaan kaiunakkua lataukseen, että se olisi täynnä seuraavia pilkkireissuja varten. Laita hei kommenttia tonne alas, että millaisella pilkkikalustolla sä pilkit ja että käytätkö sä kaikua pilkkiessä vai et. Mut joo, meikäläinen kiittää kun katsoit tän videon ja laita tykkäystä videolle jos tykkäsit ja me palataan seuraavassa videossa. Moro!